Nyt jatketaan taas tätä aukon raivuuta. Viimeis kun oli raivaamassa, se oli 26 astetta lämmintä. Nyt on 8 astetta vaan lämmintä. Eli keli on ruptu aika syksystä jo. Tässä olisi nyt viimeinen aukko, mikä pitää raivata. Tässä on vähän enemmän puuta kuin tuossa noilla muilla aukoilla. Tuolla on tuo jättöpuuryhmä, mikä moto on jättänyt. Tässä varsinkin aikasakkeessa on tätä risukkoa. Se kun raivaa poikki, niin se on sitten paljon helpompi istuttaa sitten. Nyt kun se tulee se äestyskone, niin kun se kuitenkin kuatelo on nuo puut, niin se on sitten niin hankala istuttaa ottaa uutta taimeeseen. Niin otetaan poikki, niin se on paljon parempi sitten. Mm-hmm.
Nyt pitää sanoa niin kuin Uuno armeijassa elokuvassa, että tämmönen siitä sitten tuli. Kun leikkasi kapia se hiukset kokonaan pois ja tulikin kalju. Toisten mä en joudu liimailemaan puita takaisin paikalleen kuitenkaan. Ympyrä sulkeutuu. Nyt olisi viimeinen aukko raivattu ja taas yksi erä maksettu sähkömaastopyörästä. Vielä olisi yksi alue, missä on kasvavan metsän kunnostusraivuuta ja sitten olisi vielä taimikon raivuuta, mutta pitää katsoa, että tuleeko tänä syksynä tehtyä vasta ensi keväänä. Aika rankkaa oli tuo, kun tämä on tämä rinnemaisema, niin kölytä ylös ja alas, ja tuossa alapuolella kun oli niin pehmyttävällä kaiken lisäksi, niin kyllä kävi jalakoja aika kovasti. Mutta sehän vaan tekee hyvää tämmönen rankka liikunta aina väliin. Nyt passoa lähti pyhän viettoon. Ei mulla tässä mennyt kuin kaksi tankillista, kun sahasin, niin varmaan semmonen, ei mulla kyllä kelloa oo, mutta mitähän mä sanoisin, varmaan joku kolme tuntia, ehkä puolitoista tuntia tankillisessä. No joo, joku reilu 3 tuntia mulla varmaan meni tässä. Tähän niin aukko mä jätin noita katajia ja sitten noita pystykuivia. Ja sitten tuo mihin mä laitun linnunpöntö, niin totta kai se piti jättää pystyyn.